Kaupin ratsastuskoulu on Suomen Ratsastajan liiton hyväksymä ja valvoma koulu, joka toimii Tavelan tilalla Kangasalla. Opetuksesta vastaa useampi opettaja. Voit valita omaa tasoa ja toivomuksia vastaavan ryhmän. Normaalituntien lisäksi on lyhytkursseja ja pienryhmätunteja, joissa syvennytään tarkemmin muun muassa esteradan ratsastukseen, yksittäisiin koululiikkeisiin ja maastoesteiden ratsastamiseen. Ratsuapu toimii Tavelan kupeessa Norkun tallilla noin 500 metriä Maneesilta. Tallilla on paikkoja sekä yksityisille hoitohevosille että ratsutettaville hevosille. Ratsuavun pääasiallinen toiminta on valmennus ja ratsuavun tarjoaminen yksityisten hevosten omistajien kotitalleilla Pirkanmaalla ja pienryhmätunneilla useilla ratsastuskouluilla. HH Professional Horse Trainingin toiminta on ensisijaisesti keskittynyt suunnitelmalliseen ja tavoitteelliseen hevostoimintaan. Systemaattisen valmentautumisen kautta tähtääminen hyviin tuloksiin sekä siihen liittyvä hevostenhoito ja lihashuolto ovat meidän ydinosaamistamme. Fysioterapialla autetaan ratsastajia kehittämään kehon tuntemusta ja hallintaa, lihasvoimaa ja liikkuvuutta. Näillä keinoin on mahdollista parantaa istuntaongelmia. Terapiaa toteutetaan aluksi ilman hevosta, jonka jälkeen harjoitellaan käytäntöjä hevosen selässä. Ratsastusterapia on lääkinnällistä yksilökuntoutusta hevosta apuna käyttäen. Ohjauksesta vastaa fysio- ja ratsastusterapeutti Petra Novak. Terapia on Kelan vaikeavammaisille korvaama fysio- tai toimintaterapiaa tukeva terapiamuoto. Karoliina Mönkkönen opettaa ratsastajan pelonhallintaa. Ratsastus kehittää itsensä tuntemista sekä mielen ja kehon hallintaa. Erilaisilla toimintatavoilla leikki mielellä sekä ratsastajalle että hevoselle saadaan onnistumisen kokemuksia ja toimiva kommunikaatio.